Moikka moi! Mä värjän just nyt mun hiuksia. Kyllä ne vaaleaksi menee, mutta se on aika epätasasta just nyt, kun mä käytin tätä L'Orealin Super Blonde värinpoistoainetta. Mulla on sitä ainetta jäljellä, mutta täytyy varmaan laittaa sitä. Tää on vähän tämmösiä aika tummin kohtiin, mutta täytyy laittaa sitä uudestaan. Sitten mä laitan vielä tämän päälle. Sitten tää on Garnier Nutrition Truly Blonde L++ väri, niin katsotaan sitten miltä se tulee. Nyt se näyttää aika epätasaiselta, niin mut laitetaan toinen kerros tätä värin poistoon, että sitten niin ehkä tai niihin tummiin kohtiin, niin ehkä se sitten katsotaan miten menee. Mä ajattelin, nyt tuli semmonen tunne, että nyt pitää kuvata, koska mä tiedän, että monet on odottanut laidutusvideoita, että mitä mulla menee. Ja nyt mulla on semmonen vaihe, että se on mulle nyt aika vaikeeta. Että se on ollut vähän jojona, että kun viime videossa mä painoin 57 kiloa, sit mä olen välillä, sen jälkeen mä olen ollut 56, sit mä olen välillä päässyt 55 asti, mutta nyt mä oon takaisin 57. Ja se johtuu ihan siitä, koska mä olen niin älyttömän väsynyt nyt joka päivä, kun mun lapset on nukkunut hirveän huonosti. Ja ihmiset yleensä miettii, että miksi tulee tämmösiä himoja, makeanhimoja, rasvahimoja ja niin poispäin. Ja mulle on tullut ihan älytön makeahimo joka päivä. Ja mä aloin vähän opiskelemaan sitä ja miettisin, että miksi meillä tulee tämmöisiä himoja, että miksi meidän kroppa himoitsee jotain tiettyjä asioita. Ja etenkin mä opiskelin sitä, tai yritin ottaa selvää, että miksi koska mulla on se kauhean makea himo just nyt, että mistä se johtuu. Ja mitä mulle tuli selville on se, että makean himo jo tulee siksi, että on väsynyt. Mä olin ihan, että tämä on ihan totta, että mä joka kerta, kun mä olen väsynyt, niin mulle tulee makea himo. Siis se on aivan saletti ja mulla tuli niinku tämmönen bling momentti, että nytten tietenkin mä olen väsynyt, niin mun kroppa haluaa jotain makeaa, koska se tarvitsee energiaa, että se toimii, koska mä olen hereillä. Ja siitä se sitten tuli esille, että mulla on ollut ihan älyttömän joka päivä, koska mulla on hirveästi univelkaa, niin joka päivä sitten niin mä olen niin väsynyt, mä olen niinku mä olen zombi, kun mä herään aamuisin, että kävelen tämmöinen ympäri huusolli. Ja koska mulla on lapsia, niin mun täytyy kuitenkin olla aktiivinen, että aamuisin me mennään heti puistoon ja tehdään kaiken näköistä. Ja sitten kun me tullaan kotipuistossa ulkoilmassa, niin sitten mä olen taas kävelen täällä. Ei sillä voi mitään. Ja niin kuin huomaa kanssa, Okay. Mä tunnustan. Mä olen syönyt varmaan joka päivä sen väsymyksen takia niin vähän jotain makeaa, jotain suklaata yleensä. Mä myönnän, mä en ole täydellinen. Ja siksi mä just halusin kuvata tämän, tämän mun ison kamalan iho-ongelman kanssa. Siis ketä joskus tulee vastaan just tämmöisiä arkisia asioita, joka tekee tämän painonpudotuksen vaikeaksi. Koska se ei pitäisi, sitä ei oikeastaan pitäisi ajatella niin kuin painonpudotuksena, vaan koska tämä on elämää. Ja elämän kuuluu se, että me ollaan kaikki terveitä. Meidän kropat ei ole tehty olemaan ylipainoisia tai alipainoisia. Meidän sisäelimet ei kestä sitä. Ja se pitäisi olla tämmöistä arkista asiaa, että me ymmärretään joka päivä, syödään terveellisesti, liikutaan ja niin poispäin. Mutta välillä sitten näitä esteitä tulee vastaan, niin kuin mulla on tullut tämä never ending väsymys. Se ei koskaan lopu. Tai silloin kun tuntuu ainakin sieltä, mulla on ihan hirveästi univelkaa. Ja niin kuin se huomaa mun terveydessä, niin kuin te huomaatte, mun kasvoissa on ihan, mun iho on ihan hirveässä kunnossa just nyt. Ja se johtuu myös siitä,
se johtuu stressistä ja väsymyksestä ja tietysti siitä epäterveellisestä, mitä mä syön. Joo. Mutta tänään mulla on semmoinen tunne, että tänään aurinko paistaa, kaunis ilma. Mä ajattelin, nyt mä värjän mun hiukset. Miksi mulla on jo kauan ollut noin värit ja nyt mä mietin, ei nyt mä teen sen. Ehkä mä saan niinku vähän enemmän energiaa, boostia sitten, että mulle tulee uusi luukki. Kyllä mulla on vähän alkanut piristämään tänään, että eilen oli hirveän sateinen ilma ja niin mä olin koko päivä zombina, mutta tänään niin tänään on kyllä semmoinen parempi tunne. Mä just lopetin yksi pienen, niin kauan kun mä odotan, että tää kuivuu, niin mä jumppasin vähän aikaa ja sellaista. Ja nyt tuntuu paljon energisemmältä ja parempalta. Ja nyt mulla ei ollenkaan ole semmoinen makea nimo. Ei ollenkaan. Ja kyllä se varmaan on ihan totta se, mitä mä luen, että jos väsyttää, niin silloin se makea himo tulee, koska sun kroppa huutaa sitä, että okei, mä tarvitsen energiaa, että mä pystyn, että mä jaksan tehdä kaikki sen, mitä mun täytyy nytten. Ja joo, että se oli mulle niinku semmonen oikein momentti. Että joo, ja nyt siksi mä halusin tehdä tämän videon siitä, että mä halusin tehdä tietää, että mä en ole täydellinen. Että mullakin tulee tämmöisiä arkisia asioita vastaan, jotka sitten hidastaa mun painon pudotusta ja sitten myös mun elämänlaatua. ja kaikki siitä kärsii, jos väsyttää. Se on okei, jos ei ole täydellinen ja joka päivä ei pysty syömään kauhean kasaa kasviksia ja hedelmiä, että se makeahimo tekee mieli tai rasvahimo tai ihan mitä vaan, se on ihan okei, mutta siitä täytyy päästä pois nopeasti. Että nytten mullakin, tänään mulla on sellainen tunne, että nyt mun on pakko päästä sit pois. Tänään ei mitään makeaa, huomenna ei mitään makeaa, pari viikkoa ainakin ei mitään makeaa. Ja se päätös täytyy kyllä tulla sisältä, se täytyy sellaisesti tuntea, että ei, nyt se on loppu. Ja mä luulen, että se sitten kans auttaa ja sit mun painotaska voi alkaa laskemaan. Vaikka ei se nyt mikään hengenhätäkään ole, koska mä olen normaali painoinen nyt. Mutta mua harmittaa, kun mun vaatteet ei mahdu kunnolla päälle. Et teille kaikille, joka tulee semmonen ongelma välillä, että menee tulee vähän takaisin kiloa ja on ongelmia, että paino ei tipu, vaikka teet kaikki oikein, ne paino ei silti tipu. Niin sitä helpolla sitten lannistuu, että miksi mä sitten yritän, kun mitään ei tapahdu. Mutta täytyy vaan ottaa uudestaan itsestään niskasta kiinni ja ajatella positiivisesti ja ei stressata. Mä olen huomannut, koska mä haluan tehdä näitä videoita teille ja mä haluan niin kovasti sitten onnistua teidän takianne myös. Niin mä olen huomannut, että mä stressaan asiasta hirveästi. Ja mä käyn joka ikinen päivä, mä olen käynyt vaaleja ja joka päivä mä petyn siihen numeroon. Ja siitä alkaa sitten stressaamaan myös. Joka aamu mun on pakko käydä vaan katsomaan. Okei, koska mä haluan tehdä seuraavan painonpudotusvideo teillä. Okei, nyt mulla on mennyt taas alas. Mä haluan pystyä kertomaan teille tämmöisiä. Ja sit kun se ei mene, niin sitä kans lannistuu. Ja koska mä haluan tehdä hyvin itseni takia, perheeni takia, näyttää mun perheelle, että miten sitä elätään. Ihan normaalia terveellistä elämää ja sellaisia. Sitten se lannistuu, kun ei se onnistu aina. Mutta nyt musta tuntuu, että mä olen takaisin taas onnistumisen tiellä. Ja katsotaan, että miten käy. Mutta just kaikille teille, joka on sama ongelma, että välillä te lannistutte, kaikki ei mene niin kuin te haluatte, ei. Niin, ei tykkää vaan, että ei mikään onnistu ja se lannistaa ja te stressaatte. Se on se ensimmäinen, lopettakaa se stressaaminen kokonaan siitä asiasta, että tänään mä ajattelin, joo, nyt mä en käy niinku vaalla varmaan kuukauteen ja sit mä katon. Okei, onks mun tää hyvä elämäntapa nyt sitten niinku muuttanut mua ollenkaan? Että stressaaminen loppuu nytte. Ja makean syöminen kanssa loppuu nytten.
okei, mä olen realistinen, mä tulen olemaan väsynyt. Välillä mun lapset nukkuu huonosti, mulla on ollut niin velkaa, niin mä tulen olemaan välillä väsynyt. Mut mä yritän, että mä en enää turvaudu siihen makeaan, vaikka mun kroppa huutaa, että anna mulle suklaata. Niin mä sanon sille, että niin mä keksin jotain muuta ennemmin. Juon vettä, käyn, menen vaikka lenkille illalla, jos tulee semmoinen kauhean väsymys ja makea himo. Menen vaikka lenkille. Ihan mitä vaan, menen aikaisemmin nukkumaan, jos vaan pystyn. Ja ihan mitä vaan, että sen tämä asia muuttuisi. Niin kuin te näette musta, että just nyt mä en ole terveen näköinen. Ei muuta kuin, että hiukset on ihan kaauksen värinen, mutta kasvoissa sehän näkyy. Sehän näkyy kasvoissa, jossa ihminen ei ole terve sisältä päin. Että joo. Toivottavasti tämä väsymys menee kohta ohitse, niin sitten varmaan mun ulkoiset ongelmat kans häipyy. Mä toivon, että tämä pystyisi jotenkin inspiroimaan ihmisiä myös ja antamaan teille voimaa, jolla on sama tapaisia vaikeuksia ja ongelmia. Että en mä muuta voi sanoa kuin teille, että etsikää se sisäinen voima, jos niin voi sanoa, että löytäkää sille ratkaisu. Ja jos teillä, mikä se ikinä onkin, se himo, mikä teillä on ja miksi te ette onnistu, menkää nettiin, ottakaa selvää, että miksi sulla on tämmönen. Että joo, että siihen on jäänyt koukkuun, niin kuin tupakkaan tai huumeisiin. Että niinhän käy kans rasvasten ruoien kanssa, että ottakaa selvää. Ottakaa selvää itsestänne, että miksi sä teet näin ja miksi sä reagoit näin ja miksi sun kroppa reagoi näin tiettyihin ruokiin. Ja muuttakaa sitä oman mielen mukaan. Se ei tarvitse olla ihan pang, heti lopetat tämän syömisen tai jotain, mutta pikkuhiljaa vähän sen. Pikkuhiljaa. Ja kyllä se siitä, ja mä toivon, että se toimii munkin kannalta, että ei. Nyt se suklaa saa jäädä, nyt se saa jäädä, ja sinne se jää. Ja sit mun täytyy sanoa mun miehelle, että tuo sitä kotiin, koska mä en itse sitä osta, mun rakas mies, vaikka hän on hoikka kuin mikäkin, niin hän tykkää syödä vähän hyvää silloin tällöin, ja sit sitä on tuolla kaapissa, niin meikäläinen sitten on vähän vaikea vastustaa. Mutta nyt loppu, slyt. Ja se on siinä. Se oli tältä kaikki tällä kertaa ja me nähdään taas. Moikka!